Moikka! Mä oon Mintti Siivous Oyn toimitusjohtaja ja founderi Emilia Nordqvist. Mintillä on 3 tosi tärkeää arvoa, joista ensimmäinen on ihmiset. Me uskotaan, että siivousalalla on vielä tosi paljon tehtävää, kun puhutaan työyhteisö- ja työhyvinvoinnin kehittämisestä ja rakentamisesta. Sen lisäksi tärkeä arvo meille on ekologisuus. Me tehdään töitä kotimaisilla, ekologisilla aineilla ja halutaan osaltamme vaikuttaa tai oikeastaan olla luomassa uutta normia niin, että siivousala ei jättäisi jälkeensä niin isoa kemikaalikuormaa ja jätettäisi maailma parempana kuin minä se saatiin. Meidän 3. tärkeä arvo, minkä takia minä olen oikeastaan, tai me olemme tässä, niin on digitalisointi. Me ollaan viimeisen 1,5 vuoden aikana luotu itsellemme softa, jonkalaista siivousalalla ei ole vielä nähty. Siivousalalla itsessään ei 20 vuoden aikana ole oikeastaan tapahtunut hirveästi mitään uutta, vaikka sekä tekijäsukupolvi että palvelun ostajasukupolvi tai genre on eri sukupolvea kuin aiemmin. Me halutaan kaupallistaa tämä meidän softa, me halutaan käyttää sitä apuna skaalautumisessa ja siinä, että miten esimerkiksi työvoimapula tulevaisuudessa ratkaistaan. Meidän missio on myöskin kansainvälistyä, koska käytännössä katsottuna kaikki kaupungit, kaikki maat, kaikki ihmiset voi olla meidän asiakkaita. Me palvellaan niin yritys- kuin kotisiivousasiakkaita ja näin halutaan myöskin tulevaisuudessa toimia. Kiitos kun katsoitte.